Seitsemännen luokan oppikirjan 21. ja viimeinen luku, Suomen sisällissota. Väliotsikko, verinen sisällissota syttyy. Vaikka Suomi oli itsenäistynyt, sisäinen tilanne ei helpottanut. Elintarviketilanne heikkeni jatkuvasti, työllisyys ei kohentunut ja aseistautuneet punakaartit ja suojeluskunnat kyräilivät toisiaan. Poliisia tai muuta järjestysvaltaa ei ollut ja rikollisuus rehotti. Lisäksi maassa, jolla ei ollut omaa armeijaa, oli 75 000 venäläistä sotilasta. Tilanteen vakiinnuttamiseksi porvarien hallitsema senaatti päätti julistaa suojeluskunnat maan viralliseksi armeijaksi. Punakaartit kokivat tämän uhkana työläisille. Samanaikaisesti Venäjän kommunistit Leninin johdolla yllyttivät työläisiä tekemään vallankumouksen ja lupasivat apua. Lopulta kapinamieli voitti sosiaalidemokraattisessa puolueessa. Ja 26.1.1918 punainen lyhty nousi Helsingissä Kallion työväentalon torniin. Vallankumous oli alkanut. Koska tilanne oli kärjistynyt jo pitemmän aikaa, oli osa valkoisista senaattoreista ja muista poliittisista päättäjistä painut Vaasaan. Helsingin jouduttua punaisten haltuun senaatti julistautui Vaasassa viralliseksi Suomen hallitsijaksi ja julisti punakaartit kapinallisiksi. Suojeluskunnista tehtiin senaatin viralliset joukot. Suojeluskuntia ryhdyttiin nimittämään valkoisiksi, tosin vastustajat käyttivät heistä haukkumanimeä lahtarit ja kapinallisia punaisiksi tai ilkeämmin punikeiksi. Väliotsikko. Sodan sekava alkuvaihe. Molemmilla osapuolilla oli etenkin sodan alkuvaiheessa enemmän intoa kuin kykyä sotimiseen. Pula oli aseista, joita ryhmittymät kaappasivat toisiltaan, ensimmäisen kerran Viipurissa jo 19.1., kun punakaartilaiset valtasivat suojeluskuntalaisten asevaraston. Punaiset saivat aseita myös Venäjältä, joita Lenin lupaustensa mukaan lähetti, sekä Suomessa olevilta venäläisiltä sotilailta, jotka pysyttelivät pääosin puolueettomina huolimatta Leninin kehotuksista auttaa punakaarteja. Valkoiset taas saivat aseita riisumalla aseista alueelle jääneet huomattavat venäläiset varuskunnat, jotka eivät pahemmin tehneet vastarintaa. Huomattava poikkeus oli Tornion taistelu, jossa noin 400 sotilaan varuskunta kävi lyhyen taistelun suojeluskuntalaisia vastaan helmikuun alussa. Lisäksi valkoiset saivat aseita Saksasta, joka halusi varmistaa, että Pietarin lähialueet olisivat jatkossa sen käytettävissä, mikäli sota Venäjää vastaan jatkuisi. Sekavahko alkuvaiheen jälkeen rintamalinja selkiintyi. Kaikkien teollistuneen eteläinen Suomi oli punaisten hallussa, kun taas valtaosa Suomesta oli valkoisten aluetta. Valkoisten alueelle jääneiden tehdaspaikkakuntien punakaartit yrittivät aseellista vastarintaa, mutta se tukahdutettiin nopeasti ja armotta. Lapissa merkittävin yhteenotto punaisten ja valkoisten välillä oli Tervolan taistelu. Lapin punakaartien pääosa kokoontui Kemiin, josta ne yrittivät yhdessä Rovaniemen valtaamista. Kuitenkin Rovaniemen, Kemiin ja Kemijärven suojeluskunnat jääkärien johdolla pysäyttivät 2. helmikuuta punaisten junan ja tulitaistelun jälkeen pakottivat punaiset palaamaan Kemiin. Punaiset surmasivat paluumatkalla yhden vangeistaan ja valkoiset teloittivat saamansa vangit myöhemmin Kemissä. Jo sodan alkuvaiheessa molemmat osapuolet syyllistyivät raakuuksiin ja ylilyönteihin. Sotaa käytiin lähinnä rautateiden suunnissa. Punaiset yrittivät edetä ratalinjoja pohjoiseen ja valkoiset samoissa paikoissa etelään. Ongelmana molemmin puolin oli pätevien johtajien puuttuminen. Punaiset eivät saaneet ongelmaa ratkaistua, huolimatta joistakin taisteluihin osallistuneista venäläisistä upseereista. Sen sijaan valkoisten puolella oli Venäjän armeijassa palvelleita upseereita, joista tunnetuin oli kenraali Mannerheim, josta tuli koko armeijan ylipäällikkö. Lisäksi oli ruotsalaisia vapaaehtoisena toimineita upseereita ja ennen kaikkea jääkäreitä. Ensimmäisen maailmansodan sytyttyä aktivistit olivat organisoineet vapaaehtoisjoukon eli jääkärit, jotka vuodesta 1915 lähtien olivat saaneet Saksassa sotilaskoulutusta. Nyt heidät palautettiin Suomeen, jossa he liittyivät valkoisiin. Suuri osa valkoisten upseereista oli jääkäreitä. Huomattava kuitenkin on, että noin kolmannes jääkäreistä kieltäytyi palaamasta Suomeen, koska he eivät halunneet joutua taistelemaan toisia suomalaisia vastaan. Väliotsikko. Ratkaisutaistelut Tampereella ja Viipurissa.
Kun valkoiset olivat saaneet pysäytettyä punaisten hyökkäykset pohjoista kohdin ja saaneet oman armeijansa riittävään järjestykseen, alkoi heidän hyökkäyksensä etelään. Sodan ratkaisu nähtiin Tampereen taistelussa ja Karjalan kannaksella, jossa varmistettiin ratayhteys Pietariin katkaisemalla, ettei Venäjä lähettänyt apua Suomen punaisille. Tampereen suureen teollisuuskaupunkiin taas kerääntyi punakaartien pääosa, ja kun ankarien taisteluiden jälkeen valkoiset valloittivat jo aiemmin saartamansa kaupungin, oli punaisten tappio selvä. He eivät kyenneet korvaamaan menetyksiä, vaan etenkin vallankumouksen johtajat menettivät uskonsa ja lähtivät kohti Venäjää. Tampereen taisteluiden jälkeen punaiset menettivät myös Helsingin. Sen valtasivat taisteluiden jälkeen saksalaiset, jotka osa senaatista oli kutsunut avuksi. Mannerheim vastusti jyrkästi saksalaisten kutsumista avuksi, mutta ei mahtanut asialle mitään. Viipuri sentään vallattiin valkoisten voimin ja sen jälkeen sota olikin käytännössä ohi. Sodan viime vaiheessa nähtiin synkkä kohtaus, kun punakaartien jäänteet omaisineen vaelsivat kohti Venäjää. Valkoisten ja saksalaisten yhdistyneet joukot pysäyttivät heidät Lahdessa, jossa pakolaiskaravaani antautui kiivaiden taisteluiden jälkeen. Väliotsikko. Sisällissodan synkkä perintö. Sisällissodat ovat perinteisesti olleet tavallista sotaakin julmempia, eikä Suomen sisällissota tee poikkeusta. Sota oli lyhyt, se kesti vain tammikuun lopusta toukokuun alkuun, mutta siinä kuoli lähes 37 000 ihmistä. Tosin suurin osa kuolleista tuli punaisten antauduttua. Kuolleiden määrä on erittäin suuri, kun vuonna 1917 suomalaisia oli noin 3,1 miljoonaa. Vertailun vuoksi mainittakoon, että talvisodassa kuoli noin 26 000 suomalaista. Sodan molemmat osapuolet syyllistyivät julmuuksiin. Tyypillistä oli, että taisteluissa saadut vangit ammuttiin paikan päällä. Kapinansa alkuvaiheessa punaiset suorittivat veritekoja, joita valkoiset uutisoivat lehdissään ja levittivät huhuissaan, jolloin kuolleiden määrä moninkertaistui. Punaisten toiminnan tavoitteena oli osittain oman vallan vahvistaminen terroria käyttämällä, osittain kyse oli puhtaasti vanhojen kaunojen kostamisesta. Toinen piikki niin sanotussa punaisessa terrorissa oli sodan loppuvaiheessa, kun punaiset tajusivat hävinneensä sodan. Osa veriteoista oli kostoa tappioista rintamalla, osa jälleen aiempien kalavelkojen maksamista. Tässä vaiheessa punaisilla oli jo myös tietona valkoisten armottomuus, joten väkivallasta pidättäytymiselle ei nähty mitään syytä. Valkoinen terrori taas syntyi vastareaktiona vallankumoukselle. Katsottiin, että punaiset olivat pettäneet juuri itsenäistyneen Suomen, joten heitä piti rankaista. Lisäksi tiedot punaisten todellisista ja kuvitelluista veriteoista levisivät, jolloin katsottiin, että kaikkia punaisia piti rankaista julmuuksista. Valkoiselle terrorille tyypillisiä olivat erilaiset paikalliset tuomioistuimet, jotka vailla lainvoimaa jakoivat muodollisesti päteviä kuolemantuomioita punaisille ja punaisiksi katsotuille. Lapissakin sotaoikeudet langettivat kuolemantuomioita, vaikka täällä ei juuri taisteltukaan. Teloituksia suoritettiin ainakin Kemissä, Rovaniemellä ja Kemijärvellä. Lisäksi sodan päättyessä vankileireillä oli noin 75 000 punaista odottamassa kohtaloaan. Näistä osa tuomittiin kuolemaan, mutta vielä useampi menehtyi nälkään ja tauteihin. Nälkä oli osin tahallaan aiheutettua, koska valkoiset katsoivat, että punaisia piti rangaista kapinoinnistaan. Ulkovaltojen, etenkin Iso-Britannia ja Ruotsin protestoidessa punavankien huonoja oloja tilanne koheni. Ensin kuolemantuomiot vähenivät, lakatakseen sitten kokonaan. Myös elintarviketilanne ja terveydenhoito kohenivat pikkuhiljaa. Tosin eniten auttoi se, että valkoiset ymmärsivät, että teollisuus ja maatalous tarvitsivat työntekijöitä. Vankeja ryhdyttiin vapauttamaan pikkuhiljaa, kunnes vuonna 1921 vain pieni joukko eniten syyllisiksi katsottuja kärsi vankeustuomioitaan. Samanaikaisesti sisällissodan kanssa Suomessa raivosi pandemia eli maailmanlaajuinen influenssa, jota kutsuttiin Espanjan taudiksi. Tähän vuosina 1918-1919 esiintyneeseen influenssavirukseen kuoli pelkästään Suomessa noin 25 000 ihmistä ja maailmanlaajuisesti kymmeniä ellei jopa 100 miljoonaa ihmistä. Kun vielä valtakunnallinen elintarviketilanne, sodan hävitys ja epäviralliset taistelut Venäjää vastaan Karjalassa otetaan huomioon, on todettava, että itsenäisen Suomen taival kansakuntien joukossa ei alkanut onnellisissa merkeissä.
Etenkin sisällissodan ja sen jälkiselvittelyjen seurauksena syntynyt kahtiajako näkyi ja vaikutti vielä pitkään. Kappaleen ja kirjan teksti päättyy. Kuva 1. Kuvassa Helsingin työväentalo, jonka tornin huippuun nostettiin punainen lyhty merkiksi vallankumouksen alkamisesta. Kuvan lähde, Wikipedia. Kuva 2. Kuvassa vasemmalla Helsingin punakaartin konekivärikomppania vuonna 1918. Oikealla Vaasan suojeluskuntaa kuvattuna sisällissodan alussa vuonna 1918. Kuvan lähde, vasemmanpuoleinen kuva, Wikipedia, oikeanpuoleinen kuva, finna.fi. Kuva 3. Kartassa näkyvät punaisten ja valkoisten hallinnassa sodan alussa olleet alueet. Etelä-Suomen ulkopuolella punaisten hallinnassa oli vain muutamia isompia teollisuuspaikkakuntia. Kuvan lähde, Jussi Kämäräinen. Kuva 4. Kuvassa suojeluskuntalaisia harjoittelemassa jääkärin johdolla Jyväskylässä vuonna 1918. Jääkäreillä oli univormut, mutta suojeluskuntalaisilla yleensä ei. Kuvan lähde, Museoviraston muskettikokoelma. Finna.fi. Kuva 5. Kuvassa Tampereen kaupungin Tammelan kaupungin osa taisteluiden jälkeen. Valkoisten tykistö tuli sytytti kaupungissa tulipaloja, jotka tuhosivat kaupunkia pahoin, mutta ei kuitenkaan täysin. Kuvan lähde, Wikipedia. Kuva 6. Taulukko Suomen sisällissodassa kuolleista henkilöistä. Lähde, sotasurmaprojekti. Kuva 7. Yksi tunnetuimmista sisällissotaa käsittelevistä kuvista. Tammisaaressa 1918 teloitetaan punavankeja. Kuva lienee lavastettu, eli telottajat poseeraavat kuvaajaa varten. Yleensä teloituslaukauksia ei ammuttu näin läheltä. Tilanne kuitenkin on aito, siitä kertovat vankien edessä makaavat ruumiit. Kuvan lähde, Museoviraston muskettikokoelma, finna.fi. Kuva 8. Tampereen asukkaille ja joukoille. Vastustus on toivoton. Nostakaa valkoinen lippu ja antautukaa. Kylliksi on kansalaisverta vuodatettu. Me emme tapaa niin kuin punaiset vankejamme. Lähettäkää edustajanne valkoisen lipun kanssa. Mannerheim. Ennen Tampereen taistelua kaupunkiin pudotettiin lentolehtisiä, joissa taattiin antautuville vangeille, ettei heitä vahingoiteta. Oikeanpuoleisessa kuvassa antautuneita punavankeja Tampereen taistelun jälkeen. Kuvan lähde, lentolehtinen vasemmalla, Wikipedia. Teloitettujen kuva oikealla, Wikipedia. Kuvien yhdistäminen, Jussi Kämäräinen. Kuva 9. Kuvassa punavankeja Lahden Hennalan vankileirillä keväällä 1918. Kuvan lähde, Museoviraston muskettikokoelma, finna.fi. Luku 21 ja oppikirja päättyy.